No heissan teille kaikille. Ajattelin toteuttaa pitkästä aikaa ostospostauksen. Ja mä tiedän, että te tykkäätte hirveästi näistä ostosvideoista, joten ajattelin myös kuvata teille tämän videon muodossa. Ja ehkä kuitenkin vaatteista saa paljon enemmän irti, kun ne näyttää tälleen videolla, kuin että ottais niistä kuvia. Tai en mä tiedä mitä mieltä te ootte, mutta mä oon ihan sitä mieltä. Ja sitten toinen juttu, mitä mä tähän videolle tulin teille sanomaan, liittyy siihen 2 postausta sitten toteutettuun hiusjuttuun, missä sain teiltä ihan älyttömän ilkeitä kommentteja näistä mun uusista hiuksista. Kun mun kampaaja on oikeasti tehnyt työtään 20-30 vuotta. Ja se todellakin osaa asiansa. Ja me yhteistuumin päädyttiin tekemään hiuksista tämän näköiset, mitä ne nyt on. Ja mä oon näihin oikeasti ihan todella tyytyväinen. Siis ihan sama mitä te ootte näistä hiuksista mieltä. Mutta nuo ilkeät kommentit vois jättää oikeasti tuolta blogista pois. Ja minä oonkin nyt päättänyt, että yhtään ilkeätä kommenttia en siihen postaukseen enää julkaise. Se on todella törkeätä tulla moittimaan minun luottokampaajan ammattitaitoa ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja siis ei minun kiinnosta, että mitä koulussa ihmiset ajattelee näistä hiuksista, koska mä oon sen näköinen, mitä minä oon, ja that's it. Ja tosiaan meillä on tarkoitus näitä hiuksia vallentaa vähän kerrallaan. Ja tyven jätin ihan sen takia vallentamatta, ettei vauvalle tulisi siitä mitään komplikaatioita. Mutta ette te tunnu kaikki sitä siellä ymmärtävän. Osa ymmärtää ja osa ei, mutta noi ilkeät kommentit jätän siis julkaisematta tästä lähtien siihen postaukseen enää. Että tämmönen oli tämä asia ja nyt siirrytään näihin ostoksiin. Eli aloitetaan kengistä. Ensimmäiset kengät, nämä on jo vähän likaset, on tämmöiset mustat käärmeennahkakengät, jotka ostin H&M:ltä tuossa ehkä noin kuukausi sitten. Ja maksoin näistä 15 €. Sitten toiset kengät kun ottaa kesää. Ne on myös H&M:ltä. Ne on tämmöiset raidalliset vähän niin kuin balleriinan tyyppiset, missä on noin varpaat auki. Ja näissä on hintalappu kiinni ja nämä maksoi 10 € vaan kaupassa. Ja kolmannet kengät pääsi tänään jo ihan ekaa kertaa käyttöön ja näköjään niihin on jo vähän likaakin tullut. Mutta ne on tämmöiset peiketennarit tuolta ihan Tokmannilta. Ja ostin nämä ihan sen takia, että mä oon aina halunnut peikenvärisiä tennareita, tämmösiä vaaleita. Ja tiedän, että Converse myy näitä, mutta en ole raskinut vielä sijoittaa niihin, joten ostin nää nyt hätävaraksi. Ja näillä oli tosiaan hintaa vaan sen 10 €. Sitten mennään muihin ostoksiin. Eli Ginatricotista ostin tämmösen pitkän, niin kuin näette pitkän mekon, jossa on tämmönen painijan selkätoppi. Toppitakaosa. Täältä näkyy. Ja tällä oli hintaa 15 €, 14,95. Sitten seuraava on kirppisostos. Tää on Ginatricot-merkkinen myös. Tämmönen ihana sinivalkoinen vähän niin kuin neuletakki, missä on vetoketju. Ja tää maksoi mun mielestä olisiko tää ollut 3 €. Vähän vaikea ostaa vaatteita nyt kun on raskaana, koska ongelma on se, että suuri osa ei mene kiinni. Mutta nämä on ihan hyviä nämä tämmöiset neuletakit, kun näitä voi myös pitää auki. Niin musta ne on todella käteviä. Sitten monta kuukautta sitten tilasin H&M:ltä tämmösen raidallisen nyöritopin. Tää oli alennuksessa, joten en mä malttanut olla ostamatta tätä. Ja tää taisi maksaa mitähän tää olisi ollut, 5-7 €.
Sitten Gina Tricotin nettikaupasta, missä oli ale tossa muutama kuukausi takaperin, niin sieltä tilasin, täällä on joku solmussa. Sieltä tilasin tämmösen läpikuultavan mustan nyöripaidan. Tätä en ole vielä päässyt käyttämään. Ei ole ollut semmoista tilaisuutta, mutta eiköhän tää käyttöön tuu. Ja tää normaali hinta oli 24,95 ja tää maksoi alle 10 alennuksessa. Sitten vauva kun syntyy, niin siitä joskus about ehkä puolen vuoden päästä niin olen päättänyt alkaa käymään salilla. Ja ihan niillä säännöllisillä kävely- kautta juoksulenkeillä, millä on ennenkin käynyt. Niin motivaatiota parantaakseni ostin tämmöisen keltaisen urheilupaidan. Paidan sieltä Gina Tricotista tosiaan. Ja tällä oli hintaa 12,5 €. Tää on niin ihanan pirteen värinen, että tosiaankin treenimotivaatio on korvissa, kun odottaa, että saa tätä päästä käyttämään. Sitten H&M:ltä lähti mukaan Varkauden myymälästä tämmönen punainen ihana teepaita. Ja tää maksoi mun mielestä 10 €. Vai olisiko ollut 15? No jotain siltä väliltä kuitenkin. Sitten Devshopilta sain yhteistyömuodossa, tai siis tilasin sieltä yhteistyömuodossa tämmösen Maximekon, mikä on armeijakuvioinen, ei armeijakuvioinen, kuin armeija vihreä värinen. Tää on ihana, mä en malta odottaa, että mä pääsen käyttämään näitä Maximekkoja. Todennäköisesti mun maha on kesällä jo niin iso, että noi tulee olemaan mun lemppareita ihan ehdottomasti. Ja sitten toinen Devshopilta saatu juttu on tämmönen raidallinen mekko, jossa on narut tossa keskellä. Sitten mun kaverilta ostin tämmösen Vilan raidallisen mekon, jossa on täällä alapuolella tämmöset nahkaset taskut. Ja mä omistan tän jo valkomustan värissä. Mä en muista mitä mä kaverille tästä maksoin, mutta ei se montaa euroa ollut. Sitten H&M:ltä ostin raskausajaksi tämmösen armeijakuvioisen hieman pidempi hihasen mekon. Ja tää maksoi 10 €. Sitten Varkauden Vilan liikkeestä, tai siis ei tää Vilan liikkeestä ollut vaan Modasta, mutta Moda myy noita Vilan vaatteitani. Viime viikonloppuna ostin tämmösen Maximekon. Tämmösen ihanan värisen Maximekon raidallisen. Tää on tosiaan todella pitkä. Ja tällä oli hintaa 20 €. Ja sitten eilen piipahdin Gina Tricotilla, kun bongasin niitten nettisivulta tämmösen ihanan mekon. Niin ajattelin käydä katsomassa, että onko niitä tullut kauppoihin. Ja olihan niitä. Tää on siis tämmönen musta mekko. Tämmönen näin. Ja noin nyörit tulee tänne takapuolelle sitten. Et selkäpuoli on tämmönen avonaisempi. Ja tää maksoi 14,95 €. Sitten Gina Tricotista alennusrekistä
Valmennusrekistä ostin tämmösen armeijakuvioisen poolopaidan, tämmösen puolipitkähihasen. Tää ei enää hirveän hyvin mahu mun päälle, mutta kyllä vaatteita voi raskaanakin ostaa, koska aivan varmasti menee sitten päälle, kun vauva on syntynyt, niin kilot lähtee kyllä karisemaan, niin ostin tän ihan sitä varten. Ja tällä oli hintaa mun mielestä 5 €. Sitten mennään näihin mun takkiostoksiin, josta ensimmäinen on tilattu H&M verkkokaupasta. Ja se on tämmönen kivan pirteä oranssi. Tämmönen oranssi avonainen takki, joka maksoi 40 €. Toisen takin te olette nähnytkin jo asukuvissa. Se on Lindexiltä ostettu joku kuukausi sitten. Tämä ihana peikenvärinen bombertakki. Tällä oli hintaa 49,95 €. Ja sitten kolmas lähti mukaan Lahdesta, kun mä kävin siellä tossa vähän yli viikko sitten. Niin sieltä bongasin tämmösen ihanan armeijakuvioisen takin, missä on nämä nahkaset hihat. Ja tää maksoi 49,95 €. No siinäpä ne mun ostokset nyt olis. En oo hirveästi vaatteita nyt ostellut ihan sen takia, kun tää maha kasvaa niin hurjaa vauhtia, että kaikki vaatteet jää tosi nopeasti pieniksi, että jos on ostanut jotain, niin en ostanut yleensä koon isompaa. Ja just tommosta, että mitä voi pitää auki. Mut nyt on tulossa kesä, täällä on ainakin jo lähemmäs 20 astetta lämmintä, niin pian pääsee käyttämään kaikkia ihania maksimekkoja. Ja tänään mulla oli jopa maksihame päällä. Ensimmäistä kertaa tänä vuonna. Kertokaa tuohon kommenttiboksi alas, mitä tykkäsitte tästä videosta, ja huomenna taas palataan blogin puolella. Moi moi!